Suomessa on monia toimijoita ja ammattiryhmiä, jotka tarvitsee tarkkaa sadetietoa. Esimerkiksi lentoliikenne, teiden kunnossapito, maanviljelys, pelastusviranomaiset. Yksi tärkeä käyttäjäryhmä on meteorologit ja sääpalveluja tarjoavat yritykset ja laitokset. Toki kaikki kansalaiset hyötyy myös säätutkamittauksista. Ja kuka hyvänsä voi käydä vaikka Ilmatieteen laitoksen sivuilla katsomassa säätutka-animaatiot. Tämmöisellä kaksoispolarisaatiotutkalla voidaan mitata uusia suureita ja sitä kautta voidaan parantaa mittausten laatua. Säätutka on ainut mittalaite, millä voidaan mitata sateen intensiteettiä ja sadealueiden liikettä niin laajalta alueelta. Yksi tutka mittaa tyypillisesti kesäaikaan noin 250 kilometrin etäisyydelle. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että 9 tutkan verkossa samanaikaisesti saadaan noin 1,6 miljoonaa mittauspistettä sateen intensiteetistä ja toisaalta näiden sadealueiden liikkeestä. Säätutka on lyhyen ajan sääennusteissa ja nopeasti muuttuvissa säätilanteissa niin kuin ainut mittaväline, millä nämä ilmiöt pystytään havaitsemaan. Ja sillä perinteisillä pintasäähavaintolaitteilla se on hyvin hankalaa. No, säätutka muodostuu neljästä pääosasta. Siellä on lähetin, vastaanotin, signaaliprosessori ja antennijärjestelmä. Lähettimessä muodostetaan lyhyt pulssi, joka lähetetään antennin kautta ilmakehään. Ilmakehässä se etenevä pulssi kohtaa erilaisia esteitä, esimerkiksi sadepisaroita. Ja näistä sadepisaroista pieni osa siitä pulssista heijastuu takaisin sinne antennille. Ja antennilta se pulssi johdetaan vastaanottimelle ja sieltä signaaliprosessorille. Eli käytännössä se tutka mittaa takaisin heijastuneesta pulssista tehon ja kulkuajan. Tehosta voidaan päätellä sateen intensiteettiä. Kulkuajasta taas sen sadealueen etäisyystutkasta. Käytännössä mittauksissa niin antennia aina liikutetaan vaakasuunnassa ja pystysuunnassa ja tällöin niin kuin hyvin nopeasti pystytään mittaamaan hyvinkin laaja alue. Koska halutaan kolmiulotteinen kuva ilmakehästä, niin se antenni aina pyörii vaakatasossa 360 astetta, siihen menee se noin 20 sekuntia. Sen jälkeen nostetaan sitä antennia ja taas pyöritetään. Ja tälleen saadaan tämmöisiä kerroksia ilmakehästä, niin siitä saadaan kolmiulotteinen kuva. Se on tietenkin eri maat voi mitata miten haluaa, mutta meillä se päivityssykli on 5 minuuttia. Meidän julkisilla sivuilla ne kuvat on 15 minuutin välein, mutta se on jo niin kuin varsin riittävä aika-askel. Et jos katsoo, että lähdenkö koiraa ulkoiluttaa nyt vai vasta iltapäivällä, niin se on siihen ihan riittävä tieto.